No mikä sinusta näyttää eniten siltä, mikä me tunnetaan? Mikä sun mielestä se on? Mikä näistä kuvista näyttää siltä eniten? Näitä ainakin tuo. Mä oon samaa mieltä. No, mikä se näyttää on? Se on paimenmatara. Katsotaanpa. Paimenmatara. Tuolta tuli yksi. Apila. Apila se on. Näyttää metsäapila. Voi, mutta tässä ei näy lehtiä. Tämä ei ole se, koska tässä sanotaan, että kukat tuoksuttomat. Tämän mataran kukat ovat tuoksuttomat. Ja tämä ei ole tuoksuton, eihän. Tuoksuu se jo. Se tuoksuu hyvin voimakkaalta. Mikäköhän tämä olisi? Se on ihan tavallinen. Bo. Ei se mitään, vaikka se on tavallinen, silti se voi olla. Tuoksumatara on tämä. Tuoksumatara! Kuivana hyvän tuoksuinen. Tämä on kuiva. Mut se ei ole tämä. Kato, tämä on tuoksumatara. Ei se voi olla se. Mä kyllä kovasti ihmettelen. Munkin mielestä se näyttää aivan tältä. Paimenmataralta. Lehti tavallisesti 8 kussakin kiehkurassa lasketaan. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Tässä oli 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ei, mun pitää laskea uudestaan. 1. Kande, check. Mistä se huomasi? Täällä on klubimestari on 2 minuuttia, jos sä et ois. Mitä? Onko se valmis? Herra Jumala, mistä mä tiedän? Onhan nää. Katsotaan. All right. Meillä on. Pitäis olla lauta. Onko sieltä? No niin, 3 seuraavaksi vaan, joo. Tähän. Tämä Ida. Kenekäs nää oli? Mun on toi. Kuka? Tässä on hyvä lauta. Oli nervös toi 2 kerralla. Seuraavaksi oli vielä niin vilti ja päästä, että 3. Niin, mun pitäis saada sillä. Katsotaan, että tää on tää yksi. Se on mun. Mä ennustin vaan kuvaukset. Kiitoksia. Kuvaukset keskeen. Tilanne on vähän niin kuin hektinen. No niin, kiitoksia. Yes. Pystytkö kuvaamaan semmoinen kuin syö? Yleensä kyllä. Kuva. Tervetuloa kiitin.